juhlivalle seuralle kirjoittanut Irma Pennanen. Taru kertoo takaa monen 100 vuoden kansan pienen katajaisen sitkeyttä suomalaisen kauas yli kotirajoja. Ehkä vertauskuva tuo antoi nimen seurallemme vuotta 50 sitten. Pohja toiminnalle tehtiin, kulttuuri oma laadittiin, sitkeyttä vaadittiin, keskellä kansan vieraan, maassa tapojen erilaisten. Siispä tänään nyt iloita voimme, meillä on seura, katajainen, suomenkielinen. Nuoret mukaan toimintaan, äidit, isät ohjatkaa. Meil vanhemmilla on pohja sukujuurten, oman kielen, kulttuurin, jotka nuorille perinnöksi antaa voimme. Arvot, joita aina vaalitaan.